Joo niin, sehän on maanantai-aamu, saatana. Ja tässäpä on maanantai-aamu ostoksia. Minäpäs vittu kerron, mitä tässä on. Tummaa makaronia, 6 purkkia chicken fillettiä. Ai että se on tämä... Tätä chicken fillettiä tätä saa muuten fitness-tukustakin ostettu. Kerran niin paskatokasta saa jotain hyvää. Ja sitten 2 purkkia. Nyt ei ole 3, mutta nyt on 2 purkkia punaista maitoa. Eilen ostin 3, niin tänne ostetaan vain 2. Ja punainen maitohan on tosi ihan paras maito. Minä voin nyt lyhyesti kertoa, onhan mä tämän aikaisemminkin kertoa, että miksi tämä punainen maito on paras, niin... Se on yksinkertaisesti niin, että jos nyt tuossa olisi lehmän tissi, niin se on terveellisin nyt se sieltä lehmän tisistä tulee maito, kun sitä lypsettää se. Sitä jos saisi, niin se olisi kaikista terveellisin. Mutta sitten sitä lehmentisistä seuraava, niin se on tämä punainen maitokuula. Tätä on vähiten prosessoitu ja käsitelty tätä, että se on lehmentisistä kuule seuraava ja sitten tulloo sininen ja sitten tulloo se rasvaton. Se kuuluisa rasvaton, terveellisen maito, niin se on se viimeisin, se on vähän niin kuin tästä nyt, tuosta. Nyt siinä on sitä rasvatonta maitoa. Niin siksi minä juon vain punaista maitoa. Vai mitä, Bruno? Oletko samaa mieltä? Miksi taivaalla on lintuja? Miksi tuossa pääkallossa on kynsi? Miksi Bruno on karvanen? Miksi tuossa on euro? Miksi tuossa on 2 euroa? Miksi tuossa on lamppu? Miksi tämä puhelin on tässä? Se oota kun lähtee tuossa jumpalle repsuttelemaan tässä. Ja... Eilen tuli tuossa katsottua vanahia jääkiekkopätkiä. Minä aina kevät kun alkaa tulla, niin ruppen kahtelemaan vanahia noita MM-kisoja olympiapätkiä hakemaan jo. Vähän tunnelmata jo hakemaan sitten MM-kisoja varten. Se on se Nakano 98 vuoden olympiaturnaus, se on yksi minun lempiturnauksia, että Nakano oli. Nakanossahan lyöttiin ensimmäisen kerran yhteen Selännekoivun Lehtinen ketju ja siellä se syntyi ja siitä asti se toimi. Lähdetäänpä sitten hipsuttelemaan poispäin. Hikinen vittu on saatanan kuuma, aukko on auki kun laivassa ruuma. Kukkuta kieltä, reunasta sieltä, että saan kerrankin tarpeekseen. Silloin täytä jos tervaa ja kusta, aukeaa toinenkin reikä se musta. Täytä se paikka, sormella vaikka, että saan kerrankin tarpeekseen. Vittuni äänen kuulet, turpoa pillon muulet, reikäni lyhyt. Reikäsi lypsää, kyrpäni kypsää, työnnä se perkele persiiseen. Nyt kaikki mukaan. Dai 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 vittu. Pistin minä tuossa Oulun yhden työhakemuksen. Siinä noin betonimylleriä. Betonimylleriä etsivät. Siinä on betonimylleri hommia. Sitten yhteen pisti Aaton kuljettajan pakettiautolla ajua. Pistiköhän minä... Ja Vantaalle pistin varastomiehen hommaa. Sinne pistin ja... Vittu, laita vaikka mihin vittu! Kyllähän niitä on niitä hakijoita varmaan ihan vituusti aina noihin paikkoihin, että... Tuurissaan. Se on aina tuurissaan, kyllä. Mutta enpä. Tai enpä minä ressiä ota. Jos ei vittu piäsi, niin sitten ei piäsi. Kaikista tärkein on se, että se on pillua. Voi jumpalla käyvä. Ei joku linna. Eikä tule sitä HIV-sukupuolitautia. Sitä pahinta. Ja Bruno pysyy terveenä.
Siinä on ne niinku, siinä on ne tärkeimmät asiat. Sitten mietitään sen jälkeen kaikkea muuta. Ei tässä tonareissa tavallaan missään maailmassa. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.